Tässä on 4 herrasmiestä Itävallasta. Yes. Ne on tuota niin tämmöstä pullon pöytää. Jaloviina pullon pöytää. Kehotta tuuppa sattamaan ja maistamaan. Sanoinkin, että tää on justiin sitä, mitä meikäläinen juo. Niin ne aavisti tämän ja toi ihan varta vasten. Kalliopoika, kun tulee tänne, niin kippis. Prost. Kippis. Kippis. Minti. Mintos. Kippis. Minto. Very good. Prost. Prost. Tämmöstä täällä erämaassa on. It's very nice. Here. Ritakoski. One Finnish people and four Austria. Four Austrians, yes. Suomen Lappi, Finnish Lapland. Finnish Lapland, one of the best landscapes in yes. Yeah. And you see YouTube Kalliopoika channel this video maybe. Ah, cool. Maybe next week and maybe 1 month, I don't know. I have lot of videos in my computer. Yes. Very lot. We will follow when we are on it. Here's Teddy's. Yes. Täällä vähän ollaan tuota niin ulkomaalaisten kanssa. Minä tarvitsin salamiakkia, mutta ei ne maistu. No. Untia ei. No. Yksi kierros vielä. Ei ole oikein tuota salamiakki maistu. Kyllä sen ymmärtää, ettei ulkomaalaiset ole salamiakki. Ruoka on ainakin paha. This is so heavy. Too is strong. Strong, very strong. Ja tämmöstä on täällä erämaassa joskus. Kannattaa katsoa YouTubesta Kalliopoika, mitä tässä tapahtuu. Florian. Felix number 2. Percy. Yep. Oh, Percy. No niin, täällä ollaan tuota niin... Perkele. No niin, siinä tuli suomeen. Perkele. Polttiainen. Mä oon tuota... Polttiainen perkele. Joo, mä oon opettanut itävaltalaisjätkille tuota Finnish language. Suomea opettanut, ne osaa hyvin jo. Perfect. Finnish language. Perkele Polttiainen. Perkele Polttiainen. Joo, näin. Aber ich glaube, das ist nachgesetzt, oder? Nein, also Polttiainen Perkele. Nein, Perkele Polttiainen oder Polttiainen Perkele.